Yeah.
sieltä sanoi jouluvalo. Oikein tämä hytti. Siihen tuonne asti siis oikein. On valkarunna, niin tuvas koti tehdään. Niitä Kalle tulo kotia. Siellä kahvia. En mä tiedä, kyllä siellä voi olla sitä Yeah.
Siinä olisi nyt jotenkuten pienitty. Nyt vain valametti käyntiin ja kasviin. Nyt olisi sitten Vuorosaaren koivujen poisajoja. Mulla on taas tämä lainavalametti tullut tänne markille ja tuota niin. Kyllä mä nyt meinaan ajella. Aha. Tässä on tehty sitä, mitä tässä on tehty. Sitä, mitä jo ennen.
Joo, nyt olis tuo koivu sitten tuosta kaadettu. Niin, se oli isän pikkupoikana istuttama koivu. Olihan se hieno tuos, mutta se oli jo aika vanha. Sitten niin, se oli vähän peljättävissä, jotta se voi vaikka myrskyllä kaatua taloja autojen päälle. Niin. Sitten se, kun se oli noin lähellä tätä talua, niin se sotki, kaikki lehdet sotki tuota ränniä. Ne oli aina nuo räystäskohdut tukossa. Tuonne räystähille on niin tympiä mennä putsaamaankaan, kun ei tuolla katolla oikein pysy. Niin. Päätettiin sitten lyödä kumoon ja nyt kun tuli tällainen sopiva keli, niin nyt se oli sitten hyvä laittaa kumoon. Tähän jätin pitkän kannon. Tietysti se oli tuosta vielä suurempi, mutta mä ajattelin, että siinä voi vähän tehdä sellaista kesäistä istumapaikkaa tuo. Pitääkö siellä laittaa joku levy päälle tai jotakin muuta. Antaa se nyt olla siinä niin kauan kuin se on ja löytää sitten kokonaan se pois, jos se ei onnistu. Joo, sitten kaadettiin tuo toinenkin koivu tuosta pois, kun se oli oletettavasti laho. Tuosta nyt on tänä kesänä kaatunut, tai tänä, vai oikeastaan viime vuonnahan siitä jo kaatuu kaksi koivua. Se mikä tästä kaatuu viimeksi itsestään, tai se meni poikki, niin se oli jo niin kuin tappotuomiolla muutenkin. Se olisi kaadettu tuon tuvan vieressä olevan koivun kanssa samalla kertaa. Mutta niin. Se kerkesi sitten mennä sillä 24 metrin myrskyllä itseksensä poikki. Tämä oli jonkun verran laho tuolta sisältä, mutta tämä ei ollut läheskään yhtä paha. Yhtä paha kuin se oli se edellinen. Ja kyllähän täältäkin nyt oli jo aika paljon. Ja sitten tästä näki, kun se oli halki sinne oksihin asti. Mikä siinä tuli. Siitä kohdasta, mistä ne oksat alkaa, niin siitähän ne meni ne kaksi edellistä koivuakin poikki. Tämäkin olisi saattanut sitten mennä poikki. Tässä on sitten vielä noi lopukki koivut, ne on yhtä vanhoja. Ja tuossa menee tuo naapuriin tuo sähkölinja, niin siinä on myös yksi tarkistamisen paikka, että mitä nuoret kaikille tekee. Mutta siinä pitää olla sähkölaitoksen mies sitten katsomassa paikalla, ettei meidän johto poikki omin lupin. Mutta nyt mä lopetan tällä kertaa tähän. Ja sitten taas jotakin muuta seuraavaan kertaan. No moi!